Mikseivät nämä oikeusjutut syö Trumpin kannatusta? No, koska on niin ilmiselvästi kysymys poliittisesta ajojahdista. Miten niin? Mutta minkä takia näitä syytteitä on nostettu, niin se on poliittista ajojohtia. Yritetään tuhota Trump ja hänen liikkeensä. Mutta eihän poliitikot siellä nosta syytteitä, vaan... Kyllä, poliitikot nostaa ne syytteet nimenomaan näistä 5 syyttäjästä, jotka on nostanut nämä syytteet. 4 on vaaleilla valittuja demokraatteja, joiden vaalilupaus oli tuhota Trump keinolla millä tahansa, millä verukkeella tahansa. Että vallassa oleva presidentti, hänen puolueensa asettaa päävastustajansa, yrittää saada hänet vankilaan kesken vaalikampanjan. Mutta häntähän syytetään muun muassa vuoden 2020 vaalien tuloksen kumoamisyrityksestä. Eikö tämäkään ole äänestäjä? Se on Georgian osavaltion. Demokraatti. Ja ovelasti on laitettu jokainen oikeudenkäynti sellaiseen piirikuntaan, jossa Trumpia vastaan äänesti. Eli valamiehistöstä myös on 80-90, yli 90% on demokraattia. Jätetään tämä käräjöinti nyt sinne käräjäsaleihin. Sinne Yhdysvaltoihin mennään eteenpäin.